nyt. Blackbirds OIF on päättynyt haastattelussa Blackbirdsin Moni Jääskeläinen. Jässi, kerro ottelusta parilla sanalla, tai useammalla. No ei ollut ihan helppo peli tälläkään kertaa. Päästiin ehkä liian helposti karkuun tällä kertaa, kun viime kerralla taas annettiin vastustella liian helposti eteen. Että siitä sitten tuli varmaan hyvä olo tunnetta ja kolmas erä alkoi, niin vastustaja alkoi jo tullut ohitten. Mutta joukkueella on nyt kuvaa tää, että taas noustiin ohitte ja voittoon, niin loistava juttu. Kauan jatkoa ajatella. Te saitte ketjun toimimaan tänään, pääsit itsekin painamaan pari maalia siinä. Mikä siinä naksahti kohilleen? No jaa, siis ketju on toiminut hyvin koko alkukauden itse asiassa. Paikoista ei ole painettu sisään vaan tähän mennessä. Joka pelissä saatu hyvin luotua paikkoja ja tänne tänään rupesi nyt osumaankin, niin toivottavasti tulevaisuudessa sama kaava jatkuu. No joo. Laajuut oli Pekkakilla, sai lopussa vielä maali aikaiseksi. No se on tärkeää, että jokainen osuu kentässä. Sitten oikeasti hyvä jatkaa tulevaisuudessa. Mikä tämän salaisuus on, että se ketju toimii noin hyvin? Varmaan aika selkeät roolitukset on mitä kukakin tekee tuolla kentällä ja pidetään hyvät välimatkat ja tiedetään mitä tehdään. Miten tulee siinä? Kaikki on kokeneet pelaajia, tietää miten laji pelataan. Mihin kolmas erä ratkaisi? No, visietti voisi sanoa, että meillä oli aika tehokas minuutti siinä. Oliko jopa minuutissa se kolme maalia siinä. Kyllä se pääsi vastustajan selkärangan katkaista tänään. Oikein se ei kohtaa onnistumisiin. Ja laajalla rintamalla. Se on tärkeää. Okei. Kiitoksia. Kiitos.